Elias Korhonen syöttää. Samuli Niskola vastaanottaa. Paras viidestä 0-0. Väärin. Vaihto 1-0. Vaihto tasan 1. Kaksi yksi. Kolme yksi. Neljä yksi. Vaihto 2-4. Väärin. Vaihto 5-2. Stroke. Vaihto 3-5. Neljä viis. Tasa viis. Väärin. Vaihto 6-5. Seitsemän viis. Vaihto 6-7. Tasan 7. Oikealta 8-7. Yhdeksän seitsemän.
Vaihto 8-9. Tasan 9. Vaihto 10-9 eräpallo. Erä Korhonen 11-9, 90 sekuntia. Viistoista. Toinen erä. Korhonen johtaa 1-0, 0-0. Väärin. Vaihto 1-0. Väärin. Vaihto tasan 1. Väärin. Vaihto 2-1. Väärin. 3-1. Väärin. 4-1. Vaihto 2-4. Kolme neljä.
väärin. Tasan 4. Vaihto 5-4. Kuusi 4. Väärin. Vaihto 5-6. Väärin. Vaihto 7-5. Väärin. Vaihto 6-7. Väärin. Vaihto 8-6. Väärin. Vaihto 7-8. Tasan 8. Vaihto 9-8. Kymmenen 8 eräpallo. Väärin. Erä Niskala 11-8. Erät tasan 1.
kolmas erä, erätasan 1, Niskala syöttää 0-0. Väärin. 1-0. Väärin. 2-0. Kolme nolla. Vaihto 1-3. Kaksi kolme. Oikealta tasan 3. Vaihto 4-3. Viisi kolme. Kuusi kolme. Seitsemän kolme. Vaihto 4-7. Vaihto 8-4. Vaihto 5-8.
vaihto. 9-5. Vaihto 6-9. Väärin. Vasemmalta 7-9. Vaihto 10-7, eräpallo. Väärin. Erä Niskala 11-7, Niskala johtaa 2-1. Viistoist. Aikaa. Neljäs erä. Niskala johtaa 2-1. 0-0. Yksi nolla.
Vaihto 1-1. Vaihto 2-1. Kolme yksi. Vaihto 2-3. Vaihto 4-2. Vaihto 3-4. Väärin. Vasemmalta tasan 4. Vaihto 5-4. Kuusi 4. Vaihto 5-6. Pelataan letpallo. 5-6. Vaihto 7-5. Väärin. Vaihto 6-7. Tasan 7. Väärin. 8-7.
maaliin. Vasemmalta 9-7. Letpallo. 9-7. Vaihto 8-9. Värin. Vaihto 10-8, eräpallo. Erä Korhonen, 11-8, erät tasan 2. Aika. Pelataan 5. erä. Erät tasan 2. Korhonen syöttää 0-0. Vaihto 1-0. Kaksi nolla. Kolme nolla. Värin. Vaihto 1-3.
2-3. Vaihto 4-2. Viisi, kaksi. Vaihto 3-5. Väärin. Vaihto 6-3. Väärin. Vaihto 4-6. Vasemmalta 5-6. Tasan 6. Väärin. Vasemmalta 7-6. No let. Pallo kuoli takanurkkaan, sä et ois ehtinyt saamaan sitä. Sä et ois ehtinyt siihen. 8-6. Pelataan letpallo. 8-6.
Vaihto 7-8. Tasan 8. Väärin. 9-8. Vasemmalta 10-8 ottelupallo. Vaihto. 9-10 ottelupallo. Erä 11-9 ja ottelu 3-2 Niskalalle. Ladies and gentlemen, the prize giving ceremony will start in a couple of minutes. Palkintojen jako alkaa muutaman minuutin kuluttua. Ladies and gentlemen, the Finnish Junior Open 2018 is over. We have had amazing 3 days. It's been a privilege to see your enthusiasm, your fighting spirit, and the good sportsmanship. Thank you for that.
I have a couple of people that I'd like to thank before we start the prize giving. First of all, our sponsors, Volvo Cars, Talihalli, Remeo, and Scandic Hotels. Then we've had a big number of volunteers. Thank you, our drivers, Lasse Ekholm, Sanna Koivumäki, Jyrki Wallstedt. Thank you. I really appreciate. And the Salmisaaren Sisu crew, Heikki Teräsvirta, Tommi Solansuu, Markku Kaistinen, Kalle Winter, Timo Lampila, Ari Hokkanen. Thank you very much. Also, still a couple of more names. Markku Laureen, Marit Ekholm, Pokus Alo and Antti Lind with the stream. And then the co-manager, Tomi Niinimäki. Okay, let's start the prize giving ceremony. First, girls under 13 years. Winner, voittaja, Nea Ollikainen. Second runner-up, toinen Viivi Paksu. And Finnish Junior Open 2018, girls under 13 years, third, Lotta Ruotanen. Let's move on to boys under 13. Third, Lukas Bergenhög from Sweden. Second runner-up, Alexei Maslov from Russia. Alexei has received his prize. And we move on to winner, Kaius Puura. Next, we move on to girls under 15. Third, kolmas Aino Linho. Second runner-up, Jane Kotila.
And the winner, Camilla Hendy from Norway. Next category, boys under 15. Third, kolmas, Ville Eskola. Second runner-up, Jonathan Edvardsson, Sweden. And the winner, boys under 15, Joachim Jepsen, Denmark. We move on to girls under 17. Third, kolmas, Jemina Stengård. Second runner-up, Viola Joutsi. And the winner, girls under 17, Camilla Stengård. Next category, boys under 17. Third, Oskari Laitinen. Oskari has received his prize. Second runner-up, Nikolai Bø from Norway. And the winner, boys under 17, Ville Ruismäki.
And the last category, the big boys, boys under 19. Third, Atte Stengård. Second runner-up, Elias Korhonen. And Finnish Junior Open 2018, boys under 19, winner Samuli Niskala. A couple of practical things while they're taking the photographs. The Remeo Open PSA final will start in 4 p.m. in 19 minutes. And for the ones who are going to the airport, there is a bus leaving at 5 p.m. So you have time to watch the PSA final if you wish. Thank you very much. Finnish Open will be on in 2019 again. Let's hope to see you all back here then. Tervetuloa uudestaan ensi vuonna.